Voikohan kieleen panna lahtari vaput? Ei voi, ei voi, ei voi, voi, voi. Siinä saimme maistiaisen uudesta Pöllötölle-ohjelmasta, jota pääsemme seuraamaan MTV3-kanavalla huhtikuusta alkaen. Rusifiksisi. Meillä on käsissämme tässä näin. Ja sitten siirrytään varsin lämminhenkinen ja humoristinen Pöllötölle vie meidät parhaiden muistojen pariin tunnettujen suomalaisten seurat. Millaisia tunteita Pöllötöllön arkisto heissä herättää? Mitä muistoja arkistojen helmistä löytyy? Ja miltä tuntuu palata TV-historian suurten hetkien pariin? Sen meille paljastaa Pöllötöllö. On aika kullata muistot sunnuntaisin 8. 25. huhtikuuta alkaen MTV3:lla ja MTV-palvelussa.